Tervehdys! Jälleen kerran Gear Talkia ja tänään meillä on studiossa varustelekan oma poika Anssi. Tervetuloa! Kiitoksia. Milläs mielillä nyt varusteista puhumaan? Ihan hyvä fiiliksellä, että näitä on tullut jonkun verran hinkattua tuolla aiemmassa elämässä ja varsinkin nuorempana luunantina niin oli aika monen geari, huora, sanotaan suoraan, mutta jonkin verran on kokemus PP:stä ja erikoisjoukoista, muutama ajatus ehkä jollekin, joka sitten ehkä tarttuu lapaan tai ei tartu, mutta. Joo. Mitäs, kerro vähän, mikä sun rooli varustellekalla on? Joo, eli Särmä TST-tuotepäällikkö on ollut nyt vähän reilu vuoden. Mitä se tulee? 14-15 kuukautta about. FNG vielä. Joo. Fucking nykää. Niille, jotka ei tiedä lyhentejä. Kyllä. No mut hei, tänään puhutaan varusteista ja sulla oli ajatus, että vähän Chestrigin asiaa, niin mitäs me käydään tänään läpi? No, käydään läpi split frontti Chestrigi, eli suomeksi edestä aukeava Chestrigi, joka ei sinänsä ole Chestrigi enää siinä vaiheessa. Ja miksi se on hyvä ja miksi se ei ole hyvä toisaalta. Okei, no antaa palaa. Joo, niin kuin näkee mun värityksestä, niin split frontti Chestrigi on erityisen hyödyllinen talvella. Et talvella niin jos on tämmöinen perinteinen kiinni kropassa oleva juttu, niin on vaikeampi päästä sitten esimerkiksi taskuihin, mitä on alemmissa leijereissä, mistä löytyy sitten suklaa, patukkaa, kaikkea muuta kivaa, mutta ehkä tärkeimpänä on ne akut, paristot ja vesi, minkä takia niin se on niin se oleellisin juttu talvella. Sitten toisaalta on myöskin niitä argumentteja, että split frontti Chestrigi voi avata ja siirtää kylkiin, jos on joku tarkka-ampuja tai pekariampuja tai muuten vaan pötkötellä pitkään paikalla, niin on mukavampi, ettei ole sitten lippaat ja muut tässä edessä. Jotkut jopa käyttää argumenttia, että sä voit lipata selkään kiinni selän puolelle, jolloin se pysyy ehkä jotenkin kiinni nätimmin, mutta itse henkot on varsinkin se talvi on se juttu itselle ja tässä on nyt yksi tämmönen tietyllä tapaa do it yourself viritelmä tällaisesta split frontista. Ja ehkä nyt ei kannata silleen mennä hirveästi taskuihin, mitä mulla tässä on kiinni, mutta lipastaskut ja muutama yleistasku, puukko, kiristysside ja pointtihan siinä on se, että kun sä alat kaivamaan sitä kenttäpulloa vaikka kaulalta, niin se on jossain jumissa tai muuta, niin se tulee sieltä hienommin. Erittäin hyvä muotoilu tässä. Joku ehkä tunnistaa, mistä näitä saa. Korkki on kiinnitetty, se on sivu se. Mutta näin. Ja se on oikeastaan se syy. Toisaalta talvella sitten myöskin on se pukeminen ja riisuminen saattaa olla työlästä, kun on huppuja ja muuta, että sä joudut perinteisen Chestrigin ottamaan tästä niin kuin kaulalta pois ja näin poispäin. Että tää on niin kuin myös sitten helppo riisua, kun tulee se lepohetki tai jostain muusta syystä, vesistöylitys tai joku muu. Mutta kerroks miten tää on rakennettu? No voidaan mennä, mutta tuosta oikeastaan on hyvät pointit, just toi alempiin kerroksiin pääseminen niin kuin talvella. Et sehän on kyllä niin kuin omanlaisensa jumppa ja ainakin just perinteisemmässä Chestrigissä sitten, että sä joudut joko jättää sen löysemmäksi, että se kaulalla oleva vesipullo menee, joka on aika niin kuin kompromissiratkaisu muuten. Mutta split fronteissahan on yleensä se, että sä menetät aika paljon niin kuin tilaa, mihin laittaa niin kuin tehtäväkohtaista varustusta, niin onko se muodostunut ongelmaksi vai riittääkö se tila sun mielestä, että siitä se 2 palskuja yleensä niin kuin tuppaa vähintään häviämään? Joo, se on selkeä haittapuoli, että siinä on se, riippuen kuinka kireellä se on, mutta just tässä jää käytännössä 2 lippaan tila jää niin kuin käyttämättä. Riippuu tehtävästä. Trendi, no mä oon ehkä vähän jäävi sanomaan niin kuin konventionaaliset tiedustelijoille, mutta se, että nyt mulla on 3 lipasta tällä hetkellä 4 mahtuisi, yleistasku, missä voi olla jotain
yleistä ja toinen vähän isompi yleistasku kuin täällä vasemmalla puolella. Niin kuitenkin chest rig on ensisijaisesti taistelua varten. Ja tehtäväkohtainen tiedustelukama tai muu kulkee rinkassa tai repussa, että tällä setillä, mitä kulkee rigissä, niin pitäisi olla kyky taistella se ensimmäinen troopsin kontaktilanne pois. Ja sitten voit täydentää repusta tai rinkasta niin kuin lisää lippaita. Et se niin kuin pitäisi muistaa siinä, että mitä varten se chest rig on, niin se on ennen kaikkea taisteluliivi ja toissijaisesti tiedusteluliivi. On niin kuin se mun periaate. Ja aika monen muunkin mun entisen kollegan periaate, että kyllä ne aika minimalistisia tänä päivänä on, mitä näkee tuolla jengin käytettävän, mutta riippuu tehtävästä. Sitten jos lähdetään partiotehtävästä tekemään jotain DAta, niin silloin se olisi hyvä, että sitä pystyy laajentamaan. Kyllä. Laajentaa sitä lippaiden määrää esimerkiksi. Joo. Tuo on ihan hyvä pointti just toi, että pitää miettiä sen tehtävän mukaan. Että monta kertaa niin kuin huomaa harjoituksesta tai muuta, että niin liiveihin vaan ladataan niin kuin ehkä liikaa. Koska voi tulla se joku tilanne, että siinä mielessä toi, että niin kuin dedikoi sen tehtävän mukaisesti, niin on ihan hyvä niin kuin linja. Ja sitten toisaalta, että jos tilaa on jonkin verran, niin sitä tilaa on sen verran ja se auttaa priorisoimaan, että mitä kannetaan. Että. Just näin, että kyllä jos miettii jotain vaikka ampumaharjoituksia, missä on tiedustelijoiden ammuntoja, niin semmoinen perusvihollisen kohtaaminen irtaannut siitä 100-200 metriä, niin kyllä siihen pitää riittää se 4 lipasta niin kuin karkeasti. Ja sitten sulla on vielä ehkä 1 lipas vielä jäljellä kuumimmassakin tilanteessa. Kyllä ne niin kuin taisteluammunat on mun mielestä aika hyvä verrokki siihen, että paljonko sitä patruunaa kuluu oikeasti. Ja sitten pitää myös huomioida se, että sit pitää siellä repus olla joko irtokuulana tai sitten valmiiksi lipastettuja. Mut nimenomaan siihen niin kuin ensimmäiseen tulenavaukseen ja sitten sulla on se pakoreppu tai rinkka, mistä sä haalit lisää kuulaa. Kyllä. Joo. Hyviä pointteja. No mut hei, mitäs toi, mikä sulla on päällä, niin minkälainen rakennelma sieltä löytyy? Joo, tämä on ehkä se suurin aha-elämys, kun tätä viritteli on se, että kun mä mainitsin alussa tästä kylkiin sijoittamisesta, niin tämähän on silleen, että kun avaat ylemmän klipsuttimen, niin alempi hihna pysyy paikallaan ja sitten pystyy liuuttamaan näitä tätä paikallaan, jolloin se on pikkasen stabiilimpi kuin se, että sä irrotat sen kokonaan. Ja tämä on ehkä se taikuus tässä, mutta käytännössä miten tämä on rakennettu on mitä tahansa palssitaskuja, mitä haluat laittaa. Sitten on Särmä TST X-valjaat. Mä oon nyt laittanut tähän ylimääräiset pistosoljet, mikä tahansa kiinnitysmekanismi, jopa parakoordi tuohon sopisi. Sen lisäksi on Särmä TST 110 senttiset irtohiinat, 2 kappaletta ja parakordia. Et siinäpä se on, eli hyvin minimalistinen ja ehkä suht halpakin ostaa niitä irtohiinoja sitten. Ja käytännössä tuosta kun näyttää, otetaan vaikka toi puoli tuohon näkyviin, niin taskut on punottu parakordilla toisensa kiinni. Ihan vaan, että ne pysyy toisensa nähden paikallaan, ei tarvitse hirveän kireelle laittaa. Ja sitten on irtohiina pujotettu tuolta läpi ja korkeuden voi päättää itse. Mulla on nyt on alimmassa ja toiseksi ylimmässä on noin hiinat tuolla paikallaan. Ja tosiaan niin yhdet ylimääräiset klipsit laitoin tuohon etukiinnityksiin, pistosoljet ja ylempi hiina taas on pujotettu 2 kerran tuossa läpi, jolloin siinä on se kitka, että se pysyy paikallaan. Ja toisella puolella on liukusolki, mutta samalla periaatteella täällä nämä liukuu, mutta toi on se liukusolki, jolla pystyy säätämään myös sitä leveyttä, jos tarpeen tulee laittaa jotain partiohaalaria päälle tai jotain muuta. Niin hyvin yksinkertainen järjestelmä tämä on. Ja toisaalta myös se hyöty tässä on se paino. Joo. Eli ei ole mitään chest rigin paneelia, mihin tulee vaan taskut ja hiinat. Kyllä vähän parakordia. Niin toimii. Aivan nerokas viritys taskuista ja irtohiihnoista ja valjassetistä, niin toimiva kokonainen
chest rigi, että joo, aika päheä viritys. Jos oikein käsitin, niin tämä on osa niin kuin tuotekehitysprojektia, mitä sä oot tekemässä. Niin... Joo, näin tämä on tuotekehitystä, että osittain sitä ja sitten kun sain aha-elämyksen, että no, tämä olisi varmaan syytä jakaa myös muillekin, että jos on chest rigi fantasioita, niin ihan tämmöisellä yksinkertaisella mekanismilla saa myös chest rigin tehtyä, mutta on split frontti chest rigi on myös kehityksessä. Joo. Ihan niin kuin sellaisenaankin, mutta joskus on se yksinkertainen ratkaisu on ehkä paras. Se vielä haittapuolesta nyt kun tuijotan tätä, niin aika monessa chest rigissä kun on paneeli tai mikä tahansa paneeli, mihin ne taskut kiinnittyy, niin silloin sä pystyt laittamaan sinne myös sen NS-liivin ja sen taskun väliin kaman. Eli tässä ei voi laittaa esimerkiksi puukkoa tänne niin kuin, vaatteen ja taskun väliin niin sanotusti, että se on pakko olla jossain muualla, koska tänne ei haluta laittaa niin kuin paksuja muovisia osia. Että toi pistosolki tuo kyljessä on niin kuin maksimi, mitä itse tykkään, että heti jos tänne laittaa jonkun kydeksityyppisen tupen tai jonkun muun, niin ei ole mukava. Joo. Sitten se alkaa jossain vaiheessa painaa johonkin kohtaan vartaloon. Joo. Mutta erittäin niinku makea konsepti noin niinku tee se itsekin mielessä, että jengillä on kumminkin, väittäisin, että tätäkin ohjelmaa kattavilla niin on hyvä määrä taskuja kotona, niin ihan hyvin näppärä tollanen, että jos haluaa vaikka kevyen rigin rakentaa vaikka auton takakonttiin varmuuden vuoksi niin kuin +1, niin tuossa voisi olla niin kuin idea sunnuntai-puuhastelua porukalla. Kyllä, ehdottomasti. Ja sellainen ehkä disclaimeri vielä pitää sanoa, että nämä 110 senttiset irtohinnat on mulle just sopivat. Voi olla, että jonkun tarvii sitten ostaa metritavarana hihnaa ja sitten muutama solki ja itse ommelassa sitten kiinni, mutta mulle nämä on just sopivat. Mä oon tämmönen keskiverto, melkein 40 hahmo tällä hetkellä. Joo, aivan mahtavaa. Mitä onko muuten split fronteista tai chest rigeistä ylipäätään niin kuin jotain, mitä jengin kannattaisi ottaa muuten huomioon? No siitä kaman määrästä jo niin vähän niin kuin puhuttiin, että tosi moni tunkee vaikka nodit tonne, eli pimeänäkölaitteet niin kuin johonkin yleistaskuun tossa ja itse en laittaisi niin kuin siihen liiviin, että sinne liittyy niihin pimeätoiminnan valmisteluihin. Ja itse asiassa yksi asia, mikä mun tässäkin on, niin tämä vasemmanpuoleinen yleistasku on täysin tyhjä. Et yleensä tykkään, että yksi tasku on sälälle. Mille tahansa tehtäväkohtaiselle, mikä sitten tulee vähän niin kuin puskista yllättäen tai jotain muuta. Että ehkä se pääpointti on just se, että mitä tarvitset siihen taistelun voittamiseen just sillä hetkellä. Eli lippaita, A-tarvikkeita, muutama käsikranaatti, savuheite. Se on se niin kuin maksimi. Ne on ensiapuväline, mutta nekin voi tiedustella olla jossain muualla kuin liivissä. Niin kuin siis vaatteissa. Mutta olettaen, että kaikki tietää missä taskussa ne sitten on. Kyllä. Niin kuin old school M62, niin se oli ensiapusidea oli aina tuossa povarissa. Joo. Mutta toi pointti tuosta, että on slackia siellä varustuksessa niin kuin sälälle, niin toi on hyvä pointti ja tullut muiltakin verran, että se, että sulla on niin kuin joku tyhjä tasku tai on mahdollisuutta niin kuin vapauttaa sitä tilaa, niin on äärimmäisen tärkeä pointti, koska aika usein sitä niin kuin roinaasta niin kuin kertyy ja ainakin itse nähnyt harjoitukset monta kertaa ollut silleen, että jengillä on niin kuin vaikka reppu jo niin täynnä, että sit kun tulee sitten tehtäväkohtaista materiaalia, niin alkaa helvetinmoinen arpominen, että mihin nämä kaikki niin kuin tungetaan. Ja samahan on sitten niin kuin liiveissä, että kun tulee joku kikotin, että tämä nyt tulee sulle ja sitten sille ei ole paikkaa, niin siitä voi olla roikkumaan. Kyllä. Aivan mahtavaa. Ja itse asiassa tuosta taskusta vielä, niin yksi entinen kollega, hänellä oli tiedusteleliivissä, ei ollut split-rantti, mutta siis tommonen perinteinen chest rigi, niin hänellä oli PV-jakokamasta niin suojanaamari yleistasku. Eli se suojanaamarin massiivisen kokoinen yleistasku tässä, ja siellä oli pähkinät ja kaikki, ja hän totesi, että tämä on kaikista paras. Et sinne menee kama kuin kama, ja se ainakin toimi hänelle. Mutta... Joo, aivan mahtavaa. Onko jotain loppukaneetteja vielä tähän, ennen kuin pistetään pillit pussiin?
ostakaa parakordia ja pari irtohiinaa ja X-valiat, niin alkakaa kikkailemaan itselleen liivejä. Noin, sellaista tällä kertaa. Pistäkää tosiaan ne taskuvarastot kiertoon ja rakennelkaa siistejä rigejä. Mielellään niitä nähdään vaikka Instassa, niin postatkaa luonnoksia, niin tsekkaillaan mitä jengi saa näillä vinkkeillä aikaa. Palaamme.